Katsotaanpas sitten puhelimesta, että se Piikkiön suuntaan ilmapajula on puhelimessa. No joo, hyvää huomenta. Moi. Täytyykö selittää noita keväthavaintoja, niin tällä tunti sitten suurin piirtein meni viisi noita joutsenia lenteli itäänpäin muutaman kilometrin korkeudessa. Se on hyvin tyypillinen havainto just tänä keväänä, että ensimmäisenä nähdään joutsenet. Joo, mutta sitten tuossa torstaina niin tuli Tanskasta tämmöinen rekkakuski, joka ajaa Tanska ja tänne Turun väliä. Ja hän kertoo, että Malmön pohjoispuolella siellä on pellot ihan valkoisena, ne on hanhia. Ne on ollut siellä nyt viikon verran suurin piirtein ja he ilmeisesti odottaa vähän niin kuin kelin paranemista ja lähtee tulemaan tänne Suomeen päin. Joo, jos siellä pelkästään valkoista on, niin joutsenet on kyseessä, mutta jos sitten tummempia sävyjä, niin silloin on hanhetkin liikkeellä. Joo, hän sanoi, että ne oli hanhia. Ne ollut mitkä oli laajalla alueella peltoja, niin niitä hanhia oli ollut siellä. Siellä on sulaa peltoa sitten niin paljon. Siellä on sulaa peltotilaa, että sinne pysyy. No siellä on ilmeisesti sen verran etelämpänä on. Niin siellä kohtaa sitten nämä isommat linnut on tulossa, kun tässä on koko ajan mietitty sitä, että missä on hyönteissyöjät ja missä on hanhet, missä joutsenet. Niin. Tämä on ihan hyvä selvitys siihen asiaan. No hanhet on ainakin pytikillä vielä, että lähtee tulemaan. Odottaa nousulupaa niin sanotusti. Just. Selvä. Että näillä eväillä. Kiitoksia Ismo. Kiitoksia. Moi moi. Moi. Punavarpuspariskunta on havaittu Pierivaaralla Polkijärvi ja Jukka tienoilla. Punavarpuspariskunta. Ja aurinkopaisteessa lumisen tien varrella. Lienee kyseessä ihan muut lajit, koska punavarpunen tulee Suomeen joskus toukokuussa. No mä vähän taas mietin, joo. Se on niitä myöhäisempiä. Niin on kaikkein myöhäisempiä muuttoliitoja. No, mitäs te voisitte sitten Matille sanoa, joka tätä tunnistuksen on tehnyt ja mitä ne olisi voinut olla? Punaisia lintuja, linnut on punaisia. Urpiaisissa löytyy punaista. Punatulkko, ei se on vähän liian. Se voi olla kyllä. Se tunnistetaan kyllä. Aivan. Niin, pikkuinen. Okei, katsotaan näin. Paras vaihtoehto tässä tilanteessa. Näillä mennään. Sitten mitähän täältä löytäisi vielä? Ivalossa on nähty viherpiippaset 31.3. eli eilen. Se on kanssa aika hyvä havainto. Se niinkin korkealta sieltä pois. Kyllä. Ja sitten Esko Kokko laittaa viestille, että olin eilen Porvoon Emäsalossa pilkillä. Täystalvi on kovaa jäätä, noin 40-50 senttimetriä. Selkälokit olivat tulleet onkiluodolle odottelemaan, ammoin niille kymmenkunta pientä ahventa. Tikat pärryyttivät aamusta alkaen, jotain kuivaa puuta rantametsässä. Mitään muuta kevään merkkiä en nähnyt. Sellainen meininki Emäsalossa Porvoossa. Tikkamaailmassa tapahtuu juuri tällä hetkellä. Itse olen viettänyt pääsiäistä Nastolassa ja kyllä päällimmäisenä äänenä siellä on käpytikkojen rummutus ja erilaiset huudot ja kiljahdukset. Se on nimenomaan pärrytystä kuulin itsekin tuossa viikko sitten 3 suunnalta aurinkoisessa kelissä. Ja nyt kun mä katson tuohon eteen, niin tää on kevään merkki, koska tuossa Tervalepässä on tiaispönttö ja Talitiainen meni sinne koirasijoille sisään ja on siellä vieläkin tutkailemassa, josko tästä olisi kodiksi. Kevään asuntoesittelyt ovat sillä rintamalla hyvinkin kovassa vauhdissa, samoin meikäläisen pihalla pönttöön on käyty kurkkimassa. Jo Limingasta tulee viesti, että muutamia mustavariksia kiiltävissä hiilenvärisissä kevättakeissa on nähty 27. päivä. Ja näiden ilmestyminen taajamaan pesimisalueilleen on ensimmäisiä kevään merkkejä. Näin laittoi viestiä meille Aulikki, mutta nyt me otamme Urpo Koposen Kotkasta mukaan lähetykseen. Tervehdys Urpo. Terve. Minkälainen on Kotkan kevätmaisema tällä hetkellä? Joo, että tätä ohjelmaa kuuluu ne aika positiivisesti edellisiin kuvauksiin, että pellot on luessa ja merenlahti on luessa, tuo hiihtäjiä paljon. Aurinko on lähes pilvessä, pikkusen näkee, että missä paikkaa se parhaillaan on, että tällainen aurinkoisen jakson jälkeen on tällainen pilvinen päivä. Mutta Urpo huomaat kyllä, että